People like stupid things. Stupid people wear stupid rings. Stupid people don't know anything because they're stupid. The coronavirus is not just making people sick, it's also making people stupid. Koronavirus ja uusi maailmanjärjestys. Ja tämä aihe, minkä mä puhun tänään, tulee olemaan sellainen, että monet jumalattomat ihmiset ja monet uskovaiset lääkärit ja uskovaiset tiedemiehet ei usko sitä, mitä he kuulee nyt. He ei usko sitä ollenkaan. Ja mä itse koen sitä, että tämä puhe, minkä puhun, niin tämä voidaan poistaa YouTubesta ja tätä vastaan voidaan noussa monilla tavoilla. Täydyn pukemasta fiktiivistä foliohattua päähäni ennen kuin tiedän, mistä on kyse. Eli tämä on esivalmistelu uutta maailmanjärjestystä varten. Ja tässä kun ihmiset tällä tavalla ja hallitukset koko maailmanlaajuisesti nytten hoitaa tämän asian, niin sillä tavalla ihmisille tulee luotto näihin viranomaisiin tähän systeemiin. Ja sitten, että se olisi sillä tavalla tehty etukäteen suunniteltu, että se oikeasti tuo tuhoa, se oikeasti kylvää kuolemaa. Voi jumalauta! Ja sillä tavalla ihmiset totutetaan siihen tulevaan antikristilliseen järjestykseen. Ja sitten täytyy sanoa sellainen asia vielä, että tänä päivänä myös Suomen hallituskin on antikristillinen. Shabbat, musta sabatti. Sanat laskettiin mun sydämelle. Tutki Bill Gatesia. On paljon semmoisia huhuja, että on olemassa tällainen väestön vähennys-ohjelma, missä pyritään väestöä vähentämään. Illuminaatit on sen. Autot tulipunaiset, leuhkat nahkaistuimet. Illuminaatit on sen takana sen takia, koska nyt se kaikki niin kuin, mitä ihmiset käyttää tässä maapallolla. Mulla on lääkkeet loppu minulla ja mulla sekoo kohta pään. Maailma menee niin kuin sekaisin. Ja sitten kun nämä illuminaatit, joilla on paljon rahaa, jotka sitten sen synnin kautta nauttii niin kuin elämästä, niin ne kokee sitten, että nämä ihmiset ja tämä liikakansoitus, ne, niin kuin, ne tuhoaa, tiedätkö, sen kaiken, mitä he pyrkii hyötymään tästä maailmasta. Kaikesta. Eli nyt kun nämä rokotteet, jotka sitten vähentää sairautta ja sitten myös vähentää niin kuin, väestöä. Eli heillä on oikeasti tarkoitus tiedätkö, niin kuin tällaisen rokotusohjelmalla tehdä jotakin muutakin kuin hyvää. Huumeita kaikkialla rehottaa. Huumeita mukava on kasvattaa. Ei noin. Että en ole sillä tavalla niin kuin rokotevastainen ihminen, ettei nyt tarvitse sanoa, että mä nyt puhun niitä vastaan. Mutta yeah, I mean, I guess technically we've got to give him that, but good grief. Sen verran mä uskallan sanoa, että tässä antikristillisessä ajassa, missä me mennään koko ajan eteenpäin, niin kaikki asiat, joita markkinoidaan hyvinä, niin siellä on pahuus takana. Lääkkeet! Papilloomarokote. Niin todistetusti on käynyt sillä tavalla, että monet tytöt ovat tulleet hedelmättömiksi. Veden kasvavaa fluoripitoisuutta ja eilistä ukonilmaa. Aivan kiehtovaa. En poistaisi laskuista myöskään kemikaalivanoja, uutta maailmanjärjestystä ja Jeesuksen fuckbodia. Kiitos selvistä faktoista, mitä eliitti tekee takanamme. 5G ja koronavirusrokote toimivat myös yhdessä. Rokotetta ei pidä ottaa eikä 5G pistetä. Don't mind that. I'm protected cause I made this hat from aluminum foil. Miksi se toimii näin? Miksi kausiflunssa toimii eri tavalla? Se tappaa täältä ja täältä tehokkaasti. Sen takia, koska koronavirus on ihmisen suunnittelema. What you just said is one of the most insanely idiotic things I have ever heard. Sitten meitä vainotaan. Ja meitä vainotaan tietenkin monien muiden asioiden takia. Hey, let's jump around to the renegade sound of the paranoid style. Bill Gates on patentoinut koronaviruksen muistaakseni jotain vuonna 2007 tai muuta sellaista. Paavi kutsui syyskuussa 2019 kaikki maailman kynnelle kykenevät Vatikaanin 14. toukokuuta 2020 suunnittelemaan maailman suuntaviivoja ja Katsokaa antikristillinen Madonnan esiintyminen viime Euroviisuissa ja kuunnelkaa sanat. Esitys sisältää runsaasti koronaan liittyvää symboliikkaa, muun muassa seppeleet, korona, rumputut, korona, Ai jumalauta, nyt on paha darra. LSD, also known as acid, is a psychedelic drug famous for altering your perception and creating hallucinations. But how does it actually work, and what is the effect on your body, and more importantly, your brain? Eikä mulla tulee suut, silmät, korvat täyttä. Tää on sitä samaa juttua, kun jatkuvasti mulle tulee sit aikana tuli tästä etäluettavasta sähkömittarista. No taas nyt sitten tää. Mitä? Mun rupesi ensimmäiseksi mietityttämään, siis jos G5...
Lääkkeet! Tekniikan maailma siis, me miehethän, sehän on meille kuin raamattu ja siellä puhutaan aina totta ja ihan niin kuin Reformistudion lähetyksissä Esko Terrilalle, siellä on taas katsomassa Eskolle terveisiä Eskokin sanoo, että puhutaan aina totta. Siis tämä massavalvonta meillä oli tuossa otsikkonakin, että kansalaisten massavalvonta koronan varjolla. Eli mun mielestä erittäin orwellilaista kieltä. Tämä varmasti vuosia, ja se on pan-European, mikä tietysti Kalergi-suunnitelman tunteville pan-Eurooppa-ideologia. Meidän on perustettava Uudenmaan vapautusrintama. Globalistinen armeija on motittanut meidät. Motti on murrettava. Jep, puhun influenssasta koronan kohdalla vaarallisuuden osalta. En ole vähätellyt kansan toiminnan merkitystä epidemian hillitsemisessä. Tartuntahuippu Suomessa oli 23,3. Panu, olet puhunut liikumisrajoituksista Deep Statean juonina, älä nyt yritä kiemurrella irti siitä, ainakin ennen kuin olet käynyt deletoimassa sen jokaisesta viestistäsi, missä tuo huuhaa esiintyy. Voi helvetti! Tajut.